Moro. Vähän erilainen video välillä. Vesipurkin kanssa täällä. Isä UK 903 ja täällä vuosimalli 78 olevalla saparolietevaunulla. Kasteluvettä hakemassa täältä pikkupurosta. Tohon on joskus tehty. Tai joskus tehty ja hiukan korotettu niin kuin ihan kivistä, pellolta kerättyjä kiviä sun muualta. Niin pikkasen patoo, että tähän toi yläpuolella tähän jää vähän. Iso vesikerros. Tää perkeleen paarmakin siinä pyörää vai mikä pikku. Joo. Tosta muutako. Letkua kiinni ja aurinko nyt tietysti paistaa sit just tuolta noin. Silleen kivasti, että kohden kuvaa kulmaa. Laittaisinko mä tän kameran tohon johonkin jalustalle vaiko miten? No, katsotaan, pitää pikkasen zoomailla, että saatais melkein tämmönen hiukan toisenlainen pätkä aiheeksi. Aihe tai tehtyvä. Jop. Jalustaa varmaan tähän ja letkuu kiinni ja pörräämään. Taikka sitten johonkin muualle. Ei tiedä. Katsotaan kuin paljon tuolla. Näin ja nyt tuli, että viimeksi tuli vettä jaloille sieltä ihan hyvin. Nyt ei tullut yhtään. No katsotaan. Thank you.
rupeaa vesi kulkemaan. Pörpörputki tarvitsee muuttaa toisenlaiseksi, kun ei siellä ole enää sinne alkuperäis käyttötarkoitus. Tosiaan tää kärry on PT-tuotteen. Valmistus numerossa 71 vuosimalli 78. Tarkimista noihin testeihin mulla tämä kärjien. Ensin mä vaihdoin tähän tänä vuonna. Viime kesänä meni jo niin saakelle solmu ja kiertyy ylös alasin. Katselu, että puutarhaa puolilla tarvitsee. Eihän tämmöisestä näin pienestä lietevaunukärjystä niin kuin periaatteessa myydessä muuta kuin romuhinnan. Niin. Eipä tämmöistä kannata myyräkään. Sitten mulla on tää vahva. Se olisi sitten kutakuinkin siitä. Seuraavaksi sitten niin. Hän tuo veden pinta on aika korkea. Kameran jalusta.
etutellinkille ja tuosta noin mäkiä ylös. Huomasin vaan viime, kyllä se saatana pitkin kusee. Jos otetaan tuosta nyt vaikka viitosvaihteella. Hiukan erilaiset vireet. Jatkamme eri aiheella taas jatkossakin, niin kuin normaalistikin. Tulee mitä tulee videoita. Mitä ei koskaan tiedä, mitä videoita tulee. Monen näköistä. Joo, palataan. Hei hei ja